Tervehdyskatsojat. Nyt tässä aletaan värkkäämään pizzapohjaa. Ensimmäisenä tuonne lasiin laitetaan puoli teelusikkaa kuivahiivaa pikkasen vielä päälle. Noin. Ja sitten puoli teelusikkaa sokeria. Tää sekoitetaan ja annetaan olla noin 10 minuuttia. Tää on lämmin vettä siis. Ja sillä aikaa kun odottelet, että hiiva ottaa potkuun, niin tonne vatiin voi lisätä 4 desilitraa vehnäjauhoa. Mä nyt käytän tämmöstä Durun vehnäjauhoa, kun tässä sattuu tossa pussi olemaan, niin sopii tähän. Mutta tavallinen vehnäjauho käy ihan yhtä hyvin. Joo, eli tuolla nyt 4 desiä laitoin tonne. Joo, ja tässä voi sitten sekoittaa tänne jauhon sekaan. Teelusikallinen suolaa. Otetaanpa pois vielä. Ja oliiviöljyä. Noin 1/2 teelusikalla. Nyt tuli vähän reilusti. No, kyllä se siihen menee. Ja sitten 1 desi vettä. Noin. Ja nyt mulla on tää hiiva tässä sokerissa ollut 10 minuuttia. Siinä ei kyllä oikeastaan tapahtunut mitään, että täällä on niin viileet nyt, mutta mä teen. Ja nyt mä kaadan tän tehdyn hiivan tonne. Sitten vaan sitä itteensä, eli vaivataan tai sekoitetaan tää keskenään. Joo, ja kuten olette nähneet, mä oon nyt tätä kaulia. Mun ei ole tarvinnut yhtään lisätä vehnäjauhoa eikä ottaa mitään tästä pois. Että on ihan, määrät oli nyt niin kuin ihan perfekto, voisi sanoa. Ja nyt tätä vaivataan niin, että toi vehnä sitko tulee tähän oikein kunnolla mukaan. Mutta tää on siistin näköistä, kuten näette, niin yhtään en lisännyt vehnäjauhoa. Tuosta tuli vähän nestettä lisää, tuosta kun kahvin keittimet vuoteen. Mutta ei se haittaa. Niin tästä tämä pysyy erittäin hyvin kasassa. Ei tarvi lisää vehnäjauhoa ollenkaan. Ei jää pöytään kiinni ja niin edes. Eli tämä oikein hyvin onnistuu. Nyt tätä vaivaillaan tässä jonkun aikaa. Joo, nyt se on sitkos on tähän pyöritelty. Ja mä laitan nyt tän, voisin voin laittaa tuohon isonkin kippoon sen, mutta mä laitan tänne nyt liinan alle joskus aikaa tän vielä rauhoittumaa. Jep, ja nyt mä laitan tän jääkaappiin vuorokaudeksi. Sit kun tän tekee pizzan muotoon, niin sit tulee rapee, kun se on kylmästä otetaan ja pistetään kuumalle levylle. Mutta tässä oli tää pohjanteko, että siitä nyt jokainen osaa vääntää pizzan, kun pohja on noin. Se on helppo käsitellä ja hyvä sitkoa.